Mun viikko alkoi ihan normaalisti. Mä menin töihin, kävin salilla ja tein ruokaa. Ja ihmettelin syksyn tuloa. Sitten mä editoin. Joo, sit vaan editoimaan. Hyvää yötä. Nähdään aamulla. Heräsin aikaisin. Nukuin hyvin. Tein aamupalaa. Sitten töihin. Ja ulkona taas sato näköjään. Lähin töistä. Kävin salilla. Lähin salilta. Ja siellä taas sato. Sitten juostiin sateessa. Mä heräsin. Päätin päivän hajuveden. Töitten jälkeen mä kuitenkin kävin Clas Ohlsonilla hakemassa mysteeripaketin. Ja sit mä kävin testaa yhtä hajuvettä. Juoksin kotiin. Ihan kivat maisemat täällä Jyväskylässä. Syksyinen sää. Noniin, aamusetit. Mitä mä yritän tosta mumista on siis, että tossa on mun kreatiini, tässä on mun sinkki ja tässä on aivoille joku tabletti. Ja mä vedän nää melkein joka aamu. Ja en tiedä auttaako nää yhtään mitään, mutta ainakin tulee kiva tapa tästä. Katoin vähän Rebelverksiä, laitoin ruokaa töihin. Tästä vähän töihin mukaan ruokaa. Tässä on tosiaan 10% naudan jauhelihaa ja sipulia ja hermaspaprikaa. Ja riisiä tietenkin. Näyttää vähän kuivalta, mutta tuohon kylkeen kun vähän Texas petee, niin ai vitsi, se on aika makusta. Ja ulkona oli aika huono sää. Nyt osaa kyllä olla huono sää. Täällä niinku sataa ja tää on tosi kylmä. Tää on niinku 1 astetta, jos olisi kylmempää, niin täällä tulisi räntää. Mutta on kuitenkin ihan kivan näköistä maisemat. No niin, huomenta. Nyt on lauantai-aamu. Makaronilaatikot täällä tekeytymässä. Kaverit tulee tosiaan 2 tunnin päästä. 3 tunnin päästä itse asiassa. Sen kanssa tehdään kaikkea chilliä tänään, mutta nyt toistaiseksi aamu chillailuun. Mä teen ruokaa vähän, sitten vähän siivoo. Ja sit tulee frendi. Let's get it! Ja nyt musta tuntuu, että on aika kertoa, että mikä se mysteeripaketti oikein oli. Nyt on aika paljastaa, että mitä täältä mysteeripaketista siis löytyy. Elikkä siis hiusten ja paraleikkukone, mutta mä kertaan tätä vaan hiuksiin. Nyt on semmonen homma, että näitten on annettava mennä. Mun inttikaveri tulee leikkaa nää mulle. Ja toivottavasti menee hyvin, mutta oikeesti ei mua haittaa, vaikka menee huonostikin, koska välillä pitää ottaa vähän riskejä. Mut joo, nähdään sitten. No niin, täällä ollaan ilman paitaa. Nyt lähtee hiukset pois. Sähän blessaat mut, eiks niin? Kyllä. Nähdään kohta, tai siis kyllä näette sen videon. Mennään. Mitä tää naurat? Mitä jengi tykkää? Mun mielestä blessas. Mun mielestä tää on tosi fresh. Joo, yllättävän blessas. Kyllä mä en tiedä, että nää sopii. Näin mennään. Vähän mitä tähän seuraavaksi. Me syötiin jo. Tultiin urheilee, pumppaa vähän rautaa. Käytiin kaupassa. Ostettiin sipsiä. Yes sir. Käytettiin K-Market plussakortti. Nyt me mennään pelaa Among Usia 300.